12-11 ensin kuitenkin johtaa, joten sen suhteen on suomalaisittain varmastikin kaikki niin kuin olla ja pitää. Aika paljon kamaa satelee nyt sitten. Saitille, älkää vittu laittako tällaista! Siitäkin käärimään treidin. Tärkeä peli jälleen kerran Joonakselta. Sellainen otti sitten siihen paikkaan Flames asia kunnossa. Ja sitten Hatto, eikö nähnyt varpaita? Ei nähnyt varpaita, varvas kurkkas sieltä. Ensin suuntaan. Ja Tarrako kiinni, ensimmäinen, toinen! Ja Joonas Forsai, et on seksikäs kaveri! Huijakkaa, troikka täyteen ja Doton Laari sataa tämä kierros, noin! Kyllä tommoset. Ja ai mikä lappu ja vaikka Broukki painaa sieltä vasta, mitä te teette? Mitä te teette? Ei, älkää laittako! Don't put tällaista! Kulmia on sen jälkeen kumminkin vielä niin paljon jäljellä. Nyt vaan yhdessä rauhassa on aikaa vielä vähän. Ai kun röpöttää! Sä oot myynyt itsessä! Nöyryytys! Loistavaa! Ailia rankaisee tuosta röpöttämisestä, kun kaasu karkaa täysin! 5-7! Rahat on syöty, ruplat on loppu! Ja sitten yksi vastaan kolmonen ja Kulma on siinä kiinni. Ampuu ohi! Mitä sä teet? Herra Jumala, ottaa lampun siitä! Ei! Haasta! Vaiheessa, mutta kyllä jossain vaiheessa pitää tapahtua. Ekseme menee vaan ja ajelee. Miten voi olla joku näin alfa-äijä? Miten voi olla? 4v1. Ja tämä kierros, se on pelattu. Ei. Plantin kanssa Jemi odottaa juurikin oikein. Muutama sekunti. Ota plänttäjä. Ota! Come on! Jemi voittaa taas klutsimestari! Jemi on klutsimestari! Jemi on herra ja Hidalgo tässä Ei Jemi voittanut sitä erää. Mitä? Siellä oli 3 sekuntia aikaa ja se haki Jemi pois. Se kuoli vielä! Ei mä tuuletin liian aikaisin! Ei oo totta! Ei! Sä oot myynyt itse! Tukia Lasselle. Ari Kuulain. Kohti. No, Nouskope menee, pikkusen menee, ja tässä vaan tanssitaan timiä ympäri. Urlan lähtee, 1-1, hoitaako Lasse himaan, flikari ohi. Nyt on kyllä tilanteet käsillä Lasse, lokki kouraan. Mä haistan, että onko heikko, haastaa pois ja Lasse jumalauta, se hoitaa sen himaan tosta, miten Zore hoitaa ton kotiin? Ei mitään järkeä. Siis tää oli tää pizza, mikä tilattiin silloin katsoja-äänestyksellä ja se oli virhe. Se oli yksi elämäni suurimmista virheistä, vaikka olenkin naimisissa. 14-3. Tänne ja pommia lähdetään plänttämään, puoli minuuttia kierrosta pelaamatta ja nyt paadetaan, haastetaan loistava X7. Ja näin se vai, kaveri alkaa riehumaan, pehmentää vielä Naatilla ja Seksi 7 ottaa seuraavan. Halleluja ja kädet pystyy ja kuka aasilla ratsastaa? X7! Herranen aika, tämä jätkä on eläin! Huijakkaa! Sinisiivoja X7, Sami Laasanen, direhtööri tulee ja lakaisee! Perke löytyy vielä, mutta 6 erää kyllä ehdottomasti tyytyvää. Ja Lasse tiesi, ettei oo kittiä, niin ei mitään. Oota vähän sen, mä laitan tosta. Joo. Mä painan nyt OK. Oho, oota. Delete ja kaikki vaan ne Joo, nyt sitten. Ootas vähän se. Ei vittu, nytkö tää hyytyi täysin? Ei vittu! No tuleehan se sieltä. Keräämään mansikoita ja nyt on vähän kiusallisen näköistä touhua sille löydä väliä. Pommi omassa, älä laita tällaista 2v4, tämä on pakko voittaa. 3 miestä vielä jäljellä. Haksille, X7! Ja sieltä ottaa Laasanen 3! Laasanen ottaa 3 ja pelastaja, vapahtaja on tullut! Levitelkää palmun lehmät ja kuka aasilla ratsastaa? Sieltä se pislakierrosvoitto tulee. Ei tule helppo. Kyllä nyt on Tanska purtu aivan muusiksi. Vieläkö saadaan pommiplantti? Kyllä vain. 3v2. Reteikkaamaan joudutaan. Ai jumalauta. Ja tiukalle vetää Sipniks vastaan Mantu. Anna mulle tähti taivas. Anna. Come on! Ja sieltä! Aleksi B ja kumppanit jatkoon! Kuitenkin katsoja siitä, no paikka Nikolla, pikkasen ottaa dinkkiä siitä, mutta mitä väliä sillä on? Pääsee vielä tosta kuitenkin parvekkeen luokse karkuun, nyt kyllä lähtee henki, nyt kyllä lähtee. Eikä lähde mikään, kun lähtee Amanekki! Vittu mene
äijällä 3 tappoa tällä hetkellä ja mikään ei... Tässä olisi muuten nyt, älä kato Lekro sinne, niin älä kato. Ei kato, ei kato. Ei kurkistele. Eikä katokkaan. Eko. Toinen, Anna please, kyllä, toka. 3. Slovi! Siitä lähtee! Hippi! Mitä voi tehdä? Slovi laittaa, herätty on, niin kyllä vain kahvit on juotu, kaikki on vedetty, 4 kaveria lähtee! Herra jumala, minkä näköistä pelitystä. Mä mietin jo, että... Sproutille, minne sä ammut Spinksi? Snappi vaihtoon eikä Tessulla osu yhtään. Nyt osuu, mutta pelkkä lekiä tästä ei nyt kyllä valitettavasti Spinksi taida enää selvitä. Ensimmäinen, toinen! Anna sieltä, hyvä! Come on, Israel! Tämä jätkä! Tuosta. Joo, se on pari savua löytyy. Naatti sekä Lampu. Snappi vaihtoon tuosta. Doto ja Spinks vielä jäljellä ja vaikeaksi menee. Jaa, siellä lähdetään suoraan vaan purkuhommiin. Duplicate vaihtoon siitä. Ai, Doto. Spinksi. Älä lähde pikkaa. Mitä se painaa? Mikä tää jätkä on? Ei kuitenkaan saa ketään tuolta tippumalla että Aleksi B painaa siitä ykkösen päähän. Anna saatana! Anna, come on! Hyvä Aleksi! Hyvä Suomi! 4v2 vielä on toivoa tässä kierrosvoittoakin. Ei voi olla totta, mikä skoutti käsi, se on suorastaan kaunis! Ei oo totta! Tää jätkä painaa niin paljon! Vetää useampaa pulkkaa kuin kukaan! Huijakkaa! 3 hakee Aleksi P tuolla scout. Vapautta saada riistää! Tahdo en itsenäisyyttäsi kiistää! Sua tarvitsen! Sydänystäväksi aikuisen naisen, kaiken me jaamme.